Miksi me koetaan muutos eri tavalla? Eli jokainen ihminen kokee muutoksen eri tavalla. No, tähän voisi joku viisas vastata, että koska me olemme erilaisia. Kyllä, juuri näin. Jos me halutaan vähänkään ymmärtää sitä yksityiskohtaisemmin, niin totta kai voidaan lähteä sieltä persoonasta liikkeelle. Ja sitähän on tutkittu useampaankin otteeseen, että ne ihmiset, ketkä suhtautuu muutokseen avoimemmin, eli tavallaan myötämielisemmin, niin he saa monesti sen muutoksen läpiviennin tehtyä tehokkaammin. Ja sitten se muutos tulee myös tehtyä. Kun taas ne ihmiset, jotka lähtökohtaisesti suhtautuu muutokseen ehkä jopa hieman neuroottisesti, niin niillä just se muutos saattaa jäädä telineisiin. Ja sitten ne on monesti myös niitä ihmisiä siellä työpaikoilla, jotka tekee sitä vastarintaa aina kun puhutaan muutoksesta. Ja oli se sitten isompi tai pienempi muutos, mutta lähtökohtaisesti kaikki muutos on mielellään ei. En halua. Totta kai resilienssi vaikuttaa tähän meidän muutoksentekokykyyn. Se, että joillakin on selkeästi enemmän kykyä ja mahdollisuus sitä kautta sopeutua siihen stressiin ja niihin vastoinkäymisiin. Ja tämä jos jokin vaihtelee yksilöiden välillä aika lailla. Korkea resilienssi auttaa siis ihmistä kohtaamaan ne muutokset yksinkertaisesti joustavammin, positiivisemmin. Sitten erilaiset, voisiko sanoa, tukijärjestelmät. Sosiaalinen tuki vaikuttaa siihen, että miten me koetaan se muutos. Joillakin on sitä sosiaalista tukea ja verkostoa, esimerkiksi perhe, niin ihan eri tavalla kuin toisilla. Ja sitten jos mietitään niitä olosuhteita, ihan sitä, että vaikka että ollaanko me työelämässä, tykätäänkö meidän työstä, toteutetaanko me siinä työssä vaikka meidän missio ja sointuuko ne meidän arvot siihen työhön, minkälainen palkkataso meillä on. Sitten voidaan mennä ihan sinne, missä olemme syntyneet, näihin niin kuin kulttuuraalisiin tekijöihin. Ja jos me mietitään nyt vaikka sitten, vanha vertaus Suomi versus Jenkkilä. Jos mietitään vaikka yrittäjyyttä, niin Jenkeissä sanotaan, että olet yrittäjä vasta silloin, kun 3. kerran olet tehnyt konkurssin. No Suomessa se ensimmäinen kerta riittää jo siihen, että sut lytätään. No ei ehkä nykyisin ole enää niin paha tilanne, mutta se mitä mä nyt on kuullut tuolta 80-90-luvun taitteesta, niin kyllä se kuitenkin meillä enemmän tuntuisi häpeällinen asia olevan, kuin varsinkaan mikään semmonen go for it, good for you, jenkkiläinen tapa asennoitua tähän asiaan. Eli totta kai ympäristöolosuhteet vaikuttaa. No sit ihan se meidän motivaatio. Eli mä uskon siihen, että yksilöstä riippumatta, jos meillä on sitä motivaatiota, kun sitä ei niin kuin toiselle voi ammentaa. Tämäkin peruskysymys on se, että jos minulla ei ole motivaatiota, voitko asettaa minuun ikään kuin motivaatio? No en voi. Jos sinussa on motivaatiota edes jonkin verran, niin voin kyllä ruokkia sitä. Mutta motivaatioksi en sinulle voi ryhtyä. Eli se motivaatio uskoakseni määrittää hyvin paljon sitä, että alkaako sitä muutos tapahtumaan, miten me koetaan se muutos. Et joskus, jos me ollaan supermotivoituneita, niin vaikka se olisi tosi pelottavakin asia, se asia, jota meidän tulisi muuttaa, niin me kyllä mennään läpi tulta. Mutta jos se on vähän semmoinen hailakka motivaatio, niin se jää monesti tekemättä. Ja sitten jos mietitään vielä tuota itsetuntoa, niin itsetuntoon tietysti vaikuttaa kovasti se oma kykenevyyden tunne. Onko meillä semmoinen kokemus, että me pääsääntöisesti kyetään aloittamaan, olemaan aloitteellisia, kyetään tekemään pääsääntöisesti ne asiat, mitkä me aloitetaan, kyetään pitämään niistä kiinni. Vai onko meillä myös tämmöinen uskomus siitä, että
yleensä kaikki hankkeet, mitkä aloitan, tai ne kaikki ne muutokset, niin yleensä niissä kyllä epäonnistun. Niin tällä on äärettömän suuri vaikutus. Lähdemmekö urakkaan vaiko emme?